Ali-Amu. Kerrotko itsestäsi ja perheestäsi? Joo, mä oon tosiaan Amu Urhonen. Mä asun Tampereella ja mä oon Kynnysryn puheenjohtaja, koulutukseltani teologi. Mulla on tosiaan, mun perheeseen kuuluu kaksi lasta, joita toinen pyörii tässä. Näinhän on 1-vuotias Ohto ja sitten on tytär Louna, joka on 4-vuotias. Ja sitten aviomies ja 2 kissaa vielä. Okei. No, kertoisitko, minkälaisia haasteita Suomessa on vammaisille, jotka haaveilee omasta perheestä? No, suurin ongelma varmaan on erilaiset ennakkoluulot. Ja ongelmana voi tietysti olla myös se, että ei löydä sitä kumppania, koska liikkuminen niin sanotusti ihmisten ilmoilla voi olla aika rajoitettua. Että esimerkiksi jos asuu vaikka asumispalveluyksikössä tai jossain sen tyyppisessä, niin ei ole ehkä sitten mahdollisuutta lähteä sieltä mihinkään missä tapaa. Koska kyllä aika usein on niin, että perheen peruuttaminen tarvitaan 2 ihmistä. Vaikka toki yksinkin voi, mutta ne on aika hankalaa ja harvinaista. Mutta sitten asenteet on usein sen tyyppisiä, että ajatellaan, että vammainen ihminen ei perusta perhettä ja se sitten näkyy erilaisissa palveluissa, että voi olla hankalaa esimerkiksi saada hedelmöityshoitaja tai jotain muuta, jos tarvii jotain sellaista. Okei. Minkälaisiin asenteisiin sä oot törmännyt omalla kohdallasi? No, pääosin kaikki on ollut ihan ystävällisiä. Yksi neuvolalääkäri oli semmoinen todella niin kuin epäystävällinen ja avoimesti sitä mieltä, että vammaisten ihmisten ei pitäisi hankkia lapsia niin kuin ollenkaan. Aika paljon mä oon törmännyt niin kuin ihmettelyyn. Ihmiset on ihan ystävällisiä hengenä, mutta kuitenkin ihmetelleet, että oho, entä miten sulla voi olla lapsi, kun sä oot vammainen? Ja se on ollut niin kuin mun mielestä erikoista, koska mun mielestä lapsen saamisessa ei ole mitään kauhean erikoista, kun kuitenkin suurin osa meistä lisääntyy jossain vaiheessa. Aivan. No, miten sä oot itse suhtautunut näihin ennakkoluuloihin, mitä sitten vaikka siltä neuvolalääkäriltä on tullut? Mitä semmoisessa tilanteessa, niin kun, no, miltä se tuntuu? No, etenkin silloin, kun odotti ekaa lasta nimenomaan ja sitten neuvolalääkäri suhtautui sillä tavalla, niin se oli todella masentavaa, kun muutenkin oli aika niin kuin herkillä. Tunteet oli pinnassa ja kaikkea muuta, niin se tuntui tosi kurkalta, todella ikävältä ja niin kuin jotenkin masentavaltakin. Ja mä luulen, että silloin mulle tuli vaan mieleen, että kun on monia vammaisia ihmisiä, joille sanotaan, vaikka omat vanhemmat vaikka sanoo, että ei sinulta kuitenkaan koskaan tule vanhempia, että sehän on tosi lamaannuttava tunne. Koska etenkin jos ei ole varma asioitaan ja hyvä itsetunto, niin sittenhän voi olla, että uskookin aika helposti niinä. Näinpä. No, miten vammaisten seksuaalisuuteen ylipäätään suhtaudutaan? No, musta tuntuu, että aika monet suhtautuu siihen, niin kuin sitä ei olisi. Että se on vähän niin kuin sellainen asia, että siihen ei tarvitsekaan suhtautua, koska sitä ei ole, vaikka totta kai sitä on. Monet luulee niin. Ja sitten ajatellaan, että jos se on, niin se on automaattisesti jotain hyväksikäyttöä tai jotain todella niin kuin epänormaalia, sellaista kauhean erityistä ja pelottavaa. Ja sit saattaa olla, että sitä ei kauheasti mahdollisteta myöskään sitä. Niin vammaisten ihmisten seksuaalisuuttahan on kontrolloitu ihan laillakin niin kuin vuosikausia. On tehty pakkosterilisointia ja se on muuten vieläkin Suomessa laillista, pakkosterilisointi. Ai ihan. Kyllä, niin periaatteessa näin. En mä tiedä, tehdäänkö niitä enää, mutta se on mahdollista. Ja kuuroja on, siis vasta 70-luvulla tuli mahdolliseksi kuurojen mennä keskenään naimisiin. Tällaista selkeää rajoittamista on ollut. Vammaisten seksuaalisuutta on aina haluttu kontrolloida nimenomaan niin, että vammaiset ihmiset ei harrastaisi seksiä. Ja sitten käytännössä tämä näkyy esimerkiksi niin, että vammaiset ihmiset ei saa sitä yksityisyyttä, jota heille kuuluu, tai apuvälineitä tai mahdollisuutta tavata sitä puolisoa ja niin edelleen. Sitä ei edistetä, ja voi jopa olla, että sitä yritetään niin kuin estää. Aivan. No, jos palataan takaisin Suomeen, niin
niin kun, mihin suuntaan täällä ollaan menossa? Tai ollaanko menossa mihinkään vammaisten seksuaalisuuden kanssa tai vammaisten perheiden suhteen? No varmaan parempaan suuntaan ollaan menossa. Ja ne johtuu varmaan osittain siitä, että on ihan niin kuin aiheeseen liittyviä hankkeita ja oppaita olemassa. Ja nythän on esimerkiksi huomattu se, että vammaiset ihmiset kokee seksuaalista väkivaltaa ja syrjintää, ja siitä on alettu puhua. Ja se on tosi tärkeä asia, se on tosi hieno asia. Ja, mut enemmän myöskin tätä niinku mahdollistamista on ollut, että niinku sekä kehitysvamman puolella että sitten liikuntavamma, näkövamma ja niin edelleen, niin on tällaisia hankkeita, jotka liittyy näihin seksuaalisuuteen. Ja mä luulen, että kun tämä asia on ollut esillä mediassakin, niin tämä on muuttunut. Mutta on meillä vielä paljon tekemistä. Mä oon huomannut sen, että aina kun mä esimerkiksi käyn... Mä oon käynyt JHL:llä pitämässä henkilökohtaisille avustajille ja sitten sellaisille muillekin vammaisten kanssa työskenteleville ihmisille luentoja tätä aihetta, niin kyllä siellä on tullut esiin aika paljon sellaista, mitä vielä pitäisi tehdä. Niin. Missä on niin kuin vielä selkeästi tosi paljon ongelmia. Mm. Mutta ehkä me ollaan menossa kuitenkin niin kuin avoimempaan suuntaan tässä asiassa. No mitä sä haluaisit sanoa jollekin nuorelle vammaiselle, joka haaveilee omasta perheestä? Että sehän on tosi hyvä ajatus. Mutta niin totta kai perhe se on myöskin rankkaa, mutta että kyllä mä uskon, että pystyy. Jos mäkin olen pystynyt, niin varmasti kuka tahansa pystyy.